Kello 16 vuoroon astuvat uutiset ja kello 16.04 kuulemme toiveuusintana runoilijan, elämän filosofin ja vapaan taiteilijan Esko J. Lemminkäisen haastattelun kesäkuulta 2009. Haastattelussa kuunnellaan Lemminkäisen havaintoja ja ajatuksia yksinäisyydestä, lapsettomuudesta ja taiteilijan elämään hiljaa hiipineestä vakavasta sairaudesta. Mulla on ollut mahdoton onni, että mä oon saanut tehdä töitä sellaisten ihmisten kanssa, jotka on nähnyt ja kokenut elämästään jotain. Pahojakin asioita. Mutta ne on noussut siitä ja niillä on toive paremmasta. Omat kotiolot mulla oli mitä oli. Tapeltiin, ryöpenttiin. Piti pelätä. En mä sano, että ei mulla olisi ollut äitiä ja isää, mutta jotenkin tuntuu, että en minä niiltä oppinut mitään. Pikemminkin päinvastoin. Kaikki piti opetella itse. Joka on helvetin asia. Leena! Onko tämä sisaresi vai mikähän sinulle ikinä olikaan? Tuossa sen on. Istut tuossa, äiti oli laittanut tuonne koriin kaikkia evästä mehua. Se oli niin mielenkiintoista, että sulla oli ollut varmaan yli tunnin pissat tuossa housussa. Tuossa taas on ensimmäiseltä luokalta koulusta. Koulusta soitettiin, että pitäisi tulla poikaa hakemaan. Niinhän minä sitten tuli. Joka päivä. Kyllä hait, mutta sisko hoiti. Se tuntui siltä, että ne parhaat hetket on jäänyt sinne merenrantaan. Ja se on sitten siinä. Esko J. Lemminkäinen, yhdistätkö?
sä voit olla noin välinpitämätön ja tunteeton? Välinpitämätön, tunteeton. Sitähän sinä oot jankuttanut viimeiset vuodet. Minä oon kattonut tuota sun ryyppäämistä viimeiset vuodet. No pakko kai tässä on johonkin turvautua. Nyt se saa riittää. Lähde ulos täältä. Painu ulos! Halo? On. Kyllä. Pieni hetki. Tämä on sinulle tämä puhelu. Olit jättänyt soittopyynnön Lemminkäiselle. Mä en juurikaan näitä istuntoja pidä enää. Koska olette kuolemassa. Kaikkia rahalla saatua paskaahan mulla on ympärillä ihan tarpeeksi. Ei mun tarvi näitä istuntoja enää rahan takia pitää. Jos tommonen fiksu oloinen ja täyspäisen oloinen nuori mies mulle soittaa ja kertoo, että on lähtenyt 12-vuotiaana siskonsa kanssa kotua pois, niin rupeaa miettimään, että minkä takia vanhemmat ei ole lähtenyt perään ja etsimään niitä. Onko ne mahdollisesti rakastanut niitä liian paljon tai onko ne rakastanut niitä ollenkaan? Kotitalon lähellä oli merenranta. Sinä kesänä tehtiin paljon retkiä merenrantaan. Isä piti äitiä kädestä ja siskolla oli uusi poikaystävä. Vastakeitetyn kahvin tuoksu täytti sieraimet. Se oli ensimmäisiä asioita, mitä minä lapsuudesta muistan, mutta silti... Mutta silti sä et saanut sitä, mitä sä halusit. Sä et saanut äidiltäsi rakkautta. Sä et saanut äidiltäsi äidin rakkautta, semmoista, mitä nuoren kasvavan pojan pitäisi saada. Sä äsken kerrot jostakin kesämuistosta. Siihen aikaan oli tapana panna muistot purkkiin. Avaa se purkki ja ota sinne hajuja, ota makuja, ota maisemia, ota tunnelmia. Sulla vissiin jäi ne hajut ja majut purkkiin. Onko nää niitä koskaan haistellut ja maistellut? Mistä sä tiesit, että mä oon täällä? No täällähän kaikki on. Liian paljon on muuttunut, mutta kuitenkin pysynyt samana. Nyt on talvi, mutta kesää kohti ollaan menossa. Minne sä oot menossa? Lähdettiin Intiaan 14 vuotta sitten. Minulla on perhe siellä. Meillä molemmilla.